Hyvää iltaa. Kuntavaalien puheenjohtajatentissä tänä iltana kokoomuksen puheenjohtaja Jyrki Katainen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos kutsusta. Ja te hyvät katsojat voitte lähettää Kataiselle kysymyksiä Twitterissä hashtagillä kuntavaalit. Me poimimme niitä sieltä sitä mukaan lähetykseen, kun ne hyviä ovat ja ovathan ne. Kokoomuksen puoluevaltuusto näpäytti teitä reilu viikko sitten, kun se teidän mielipiteenne vastaisesti esitti, että ensimmäisestä sairauspäivästä ei maksettaisi työntekijälle palkkaa. Miten tämä vaikuttaa kokoomuksen kannatukseen vaaleissa? No sitä minä en osaa sanoa, mutta enkä arvioi, kun en minä sitä osaa tiedä. Kohta me nähdään muutaman viikon päästä, mikä on kuntavaalitulos. Ainakin meillä kentällä on mielettömän hyvä kampanjafiilis. Mutta tästä itse asiasta voi sen verran sanoa, että ensinnäkään se en koe sitä minkäänlaiseksi näpäytykseksi. Meillä on 200 puoluekokousaloitetta. Osassa puoluekokous päätyi erilaisiin tulkintoihin kuin mitä puoluehallitus. Miksi mutta juuri nyt tällainen kuitenkin vähän nilkkaan sen pureminen puheenjohtajalle vaalien alla? No ei se sitä missään nimessä ollut. Sen takia nyt, koska me ei keretty kaikkia aloitteita käsittelemään puoluekokouksessa ja puoluevaltuuston kokouksessa, ne piti nyt käsitellä. Mutta itse tästä asiasta voi sen verran sanoa, että sairauspoissaolojen työehdot on työnantajan ja työntekijän sovittavissa olevia asioita. Eli meillä on minimilainsäädäntö ja sitten työnantaja ja työntekijä ovat sopineet aina ja tulevat jatkossakin sopimaan siitä, kuinka nämä asiat hoidetaan. Tähän mennessä tilanne on ollut se, että muutamat työntekijäjärjestöt ja muutamat työnantajajärjestöt ovat työmarkkina-asia, niin miksi kokoomus puuttuu siihen? Jatkan vielä tuosta. Eli muutamat työntekijäjärjestöt ja työnantajajärjestöt ovat sopineet omilla aloillaan, että ensimmäinen sairauspoissaolo menee työntekijä omaan piikkiin. Eli tämmöinen käytäntö nyt jo on. Mutta oikeastaan niin me sanomme kyllä hyvälle työelämälle, eli sille, että työpaikoilla, mutta myös sitten työmarkkinajärjestöjen kesken pitäisi pystyä sopimaan sellaista asioista, jolla ensinnäkin vähennetään työtapaturmien määrää, toisaalta sitä, että meillä on tavaton kansallinen ongelma, hyvin suomalainen ongelma, eli yli 50-vuotiaat työntekijät sairastuvat aidosti enemmän kuin muissa Pohjoismaissa. Ja tähän meidän pitää puuttua. Mutta samalla sitten myös pitäisi keksiä järjestelmiä tai toimintamalleja, joissa luvattomista poissaoloista voidaan päästä eroon, koska nimenomaan profiloituu yksilövastuuta korostavana puolueena. Miksi te tässä asiassa luota työntekijän eli yksilön? Kyllä, me luotamme poissaoloista puhutte. Nimenomaan siihen me luotammekin, koska silloin kun ihminen ei ole sairas, mutta on luvatta poissa, niin silloin ensisijaisesti kielteinen vaikutus siihen työyhteisöön. Eli kaikki eivät koe, että on reilua, että ollaan poissa ja se työ kasautuu sitten toisille työntekijöille. Sitten pienten yritysten kohdalla se on tietysti hyvinkin vaikea ongelma, kun ei saada sijaisia. Mutta niin kuin totesin, tämä on työntekijöiden ja työnantajien välinen jätetään sopimusasia. Jätetään se asia sinne sovittavaksi. Tänään kuulimme uutisista, että demarit jumittavat jo lähes sovitun sote-uudistuksen suuntaviivojen julkistamista, koska he pelkäävät, että kokoomus haluaa kuntarakennelakiin pakkokeinoja kuntien liittämiseksi yhteen. Kertokaa te nyt, mikä tässä kiikastaa? No itse asiassa mä en kyllä ymmärrä yhtään. Eikä mä juttelin muutamien En ymmärrä, koska mä juttelin muutamien puheenjohtajakollegoitteni kanssa tänään, ja mä luulen, että tässä on nyt joku ankka ilmeisesti, uutisankka, tai sitten demarit ovat meille ei, minulle ja muutamalle kollegalle ole avautunut, mistä on kysymys, koska jos katsotaan tämä pakkoasia, niin sehän on ratkaistu hallitusneuvotteluissa ja kesäkuussa iltakoulussa. Eli hallitus ei käytä pakkoa. Tästä kaikki puolueet ovat samaa mieltä. Ainoastaan siinä tapauksessa, että kunta menee lainvastaiseen tilanteeseen, eli että se ei kykene tarjoamaan kuntalaisille palveluja, niin sitähän lainsäätäjä ei voi katsoa hyvällä. Silloin hallituksen on pakko puuttua, eli olla kuntalaisten puolella. Miksi sitten esitystä ei tätä tule hallitukselta? Tätä äskeistä väitettä mä kyllä ihmettelen suuresti. Mä toivoisin, että nyt vaikkapa Yleisradio kysyisi kaikilta hallitusryhmien puheenjohtajilta, että onko ollut edes keskustelussa mistään ylimääräisistä pakoista. Toinen väite, jota en ymmärrä, on se, että puhuttaisiin jostakin yksityistämisestä. Päinvastoin nyt jo ollaan sovittu siitä, että pysytään nykytilassa. Eli kunnalla on järjestämisvastuu palveluista. Järjestämisvastuu tarkoittaa sitä, että kunta tuottaa itse tai hankkii muualta. Ja sitten ollaan vielä vahvistettu sitä, että kunnan pitää olla niin vahva, että se kykenee myös omaan palvelutuotantoon, jotta ei se ole markkinoiden armoilla. Eli tässä on nyt pakko olla joku väärinkäsitys, joka minulle ei ole avautunut, ja mä toivoisin, että tämä asia nyt selviytyy. Pääministeri, te olette hallituksen johtaja, maan johtaja. Kaikkien katseet kohdistuvat teihin. Täällä on juossut jo ministereitä lupaamassa, että ihan kohta
esitys tulee, ihan kohta esitys tulee. Mitä te lupaatte? Milloin se tulee? Niin nopeasti kuin vain saadaan kollegojen kanssa neuvottelut suoritettua. Kokoomus haluaa, että nämä lähtee molemmat, sekä kuntarakenneuudistus että sitten sote-uudistus, mahdollisimman pian, mielellään ennen kuntavaaleja, koska se olisi avoimuuden kannalta aivan olennaista. Eli sen takia tässä kovasti on työtä tehty, mitä että me saataisiin nämä esitykset. Mitä te itse henkilökohtaisesti teette, että se esitys No itse asiassa sitä, minä en ole siitä neuvottelemassa, vaan meillä on ministeriryhmät eri puolueista, jotka sitä... Miten ohjastatte heitä, omia ministereitä? Ihan ollaan ohjastettu jo kauan sitten, että mahdollisimman nopeasti homma pakettiin. Ja itse asiassa kuntarakenneasiasta aika lailla hommat on jo valmiita. Eli nyt vaan pitää saada esitys, selkeä esitys sote-palvelujen ja sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistamiseksi. Ne pääsuuntaviivat, yksityiskohtia keretään hiomaan vielä myöhemminkin, jotta saadaan siitä, mahdollisimman nopeasti asiat eteenpäin. Onko kyse siitä, että hallitus ei uskalla ennen vaaleja kertoa äänestäjille, mitä siellä kaavaillaan? Ei. Aika on loppumassa. Ennakkoäänestys alkaa ensi keskiviikko. Kaikki hallituspuolueiden puheenjohtajat sanoi muistaakseni Yleisradion vaalitentissä, että nämä pitää saada molemmat lausunnoille kuntiin ennen kuntavaaleja ja mahdollisimman pian. Ihan sen takia, että kunnille jäisi riittävästi aikaa arvioida näitä asioita. Ne on tosi mittavia muutoksia. Me tarvitaan ne kuntien oma sitoutuminen, oma osaaminen ja vastaukset, jotta näissä asioissa voidaan edetä. Sen takia tässä pitää mennä eteenpäin rivakasti. Eli kokoomus sanoo kyllä Suomen uudistamiselle rivakassa tahdissa. Teidän kansanedustajanne Ben Zyskowicz on käynyt muutamissa kunnissa kertomassa kokoomuslaisille ehdokkailla, että siellä saa olla eri mieltä hallituksen kanssa. Miksi kokoomus ajaa tässä kaksilla rattailla? Hallituksessa yhtä ja sitten kunnissa kenties toista. Ei kokoomus ajaa kaksilla rattailla, mutta joka kunnassa on erilainen tilanne. Jos me sanoisimme, että teillä ei ole oikeutta mielipiteeseen, niin miltä se kuulostaa? Se kuulostaa siltä, kun tuossa rajan takana muutama kymmentä vuotta sitten, kun elettiin sosialismissa, missä ihmisillä ei ollut mielipiteen vapautta. Kokoomuksessa on aina ollut ja tulee aina olemaan. Eilen selvisi, että Suomeen on jäämässä pikkukuntia, jotka eivät itse kykene järjestämään erikoissairaanhoitoa sillä tavalla, kun hallitus on kaavaillut tai mitä siitä nyt julkisuudessa tähän mennessä tiedetään. Miten nämä pikkukunnat järjestävät palvelunsa? Itse asiassa nyt puhutaan ehkä noin 20 000 asukkaan kunnista. Ja meidän tavoite on se, että kunta olisi niin vahva, niin elinvoimainen. Mutta kelpaa olisi... tässä nyt keskustan malli, saatte. Saanko vastata? Eli kunta olisi niin vahva, elinvoimainen ja sillä olisi niin paljon omia verotuloja, että se kykenisi valtionosuuksilla täydennettynä tarjoamaan itse omana työnä tai muualta hankittuna sosiaalipalvelut ja perustason terveydenhuollon. Ja sitten tämä erikoissairaanhoito näissä pienemmän kokoluokan kunnissa tehdään joko vastuukuntamallilla tai sote-aluemallilla, niin kuin alun perinkin on ollut tarkoitus. Eli kuntayhteistyötä tarvitaan joka tapauksessa. Entä näiden kuntien tapauksessa? Onko tämä se keskustan malli, joka nyt... Ei, kun keskustan mallihan on maakuntamalli. Tässä on hyvin erikoinen tilanne, kun jos katsotaan melkeinpä mitä kuntaa hyvänsä tai kaupunkia. Kun vedetään 30 kilometrin säteellä harpilla viiva, niin siihen mahtuu vähän maakunnasta riippuen 5-10 kunnantaloa, kunnanjohtajaa, hallintoa, valtuustoa. Ei tämä suomalainen hyvinvointiyhteiskunta ainakaan hallinnon puutteeseen lopu. Ja nyt keskusta tarjoaa vielä tähän tilkkeeksi maakuntahallintoa, niin että varmasti on sitten hallintoa. Ja meillä on tavoitteena se, että meillä olisi elinvoimaiset, itsenäiset, turvalliset kunnat. Eli kaksiportainen hallinto on valtio ja sitten vahvat kunnat. Ja nyt kuitenkin tarvitaan selvitysmiehiä tai selvityshenkilöitä näihin kuntiin selvittämään, ratkomaan tätä ongelmaa. Mitä sieltä selvityshenkilöitä nyt odotetaan? No odotetaan sitä, että mikä on paras malli järjestää terveydenhuolto niissä tapauksissa, siis erityisesti erikoissairaanhoidon palvelut, että kunta ei niitä itse kykene tekemään. Eli me tarvitaan vähän tämmöistä räätälöintiosaamista nyt. Suomi on niin erilaisten kuntien ja erilaisten alueiden summa, että jokaiselle alueelle pitää niitä alueita vastaava malli pystyä. Sellainen vaikutelma tulee, että hallituksessa riidellään. Saattaa olla, että kokoomusministerit keskenään ovat erimielisiä. Tarvitaan selvityshenkilöitä. Kenen käsissä tämä uudistuksen eteenpäin vieminen on? No, tämä on hallituksen käsissä ja kuntien käsissä. Eli ensinnäkin tästä sote-mallista, niin me ei ole edes aloitettu riitelemään. Mä odotan, että pitääkö riidellä, mutta mä uskoisin, että ei tarvitse. Niin kuin tänään kuulitte sosiaalidemokraattisilta ministereiltä, meillä on menty eteenpäin. Mutta tämä harjoitus on aika haastava. Tämä olisi pitänyt tehdä jo kymmeniä vuosia sitten, sekä sosiaali- ja terveyspalveluiden osalta että kuntauudistuksen osalta. Sitä ei ole koskaan yksikään poliitikko sukupolvi uskaltanut tai kyennyt tai ymmärtänyt, että nyt me se tehdään. Saapas nähdä. Ja sen takia, kyllä me se tehdään, se on ihan joka tapauksessa, koska jos sitä ei tehdä, sitten me joudumme nyrhimään tai lopettamaan palveluita ja siihen me ei yksinkertaisesti suostu. Valtiovarainministeriön arvion mukaan 12 vuoden päästä
jos mitään ei tehdä. Ja Suomessa olisi ainoastaan 27 kuntaa, joiden veroprosentti olisi 21 tai alle. 100 kriisikuntaa. Tätäkö halutaan? No ei tietenkään. Me halutaan vahvojen, elinvoimaisten, turvallisten kuntien Suomi, joka pystyy tukeutumaan tai joka pystyy tuottamaan tai tilaamaan hyvinvointipalveluja suomalaisille. Te olette arvioineet, että kuntauudistuksen toteutuksen jälkeen Suomessa on 90-120 kuntaa. Näinkö on 4 vuoden kuluttua? Uskoisinpä, että jotakin tämmöistä. Mihin tämä arvio perustuu? Ihan arvio perustuu siihen, että uskomukseni mukaan tällä rakenteella meillä olisi riittävän paljon semmoisia kuntia, jotka pystyvät a. tuottamaan palvelut ja b. olemaan aluepolitiikan ja elinkeinopolitiikan moottoreita. Semmoisessakin tilanteessa, että meillä on entistä vähemmän työikäisiä ihmisiä. Uskovan. Se vaikuttaa siltä, että kuntajohtajat eivät tähän usko, nimittäin kun Yle Uutiset heiltä kysyi, tehtiin kysely, niin peräti 62% kuntajohtajista oli sitä mieltä, että ei kannata liittyä, vastustavat kuntaliitoksia. Miten uudistuksen käy, jos kuntapäättäjät ovat tätä mieltä? 2/3 vastaus. Kuntajohtajien vastaushan oli, että lopetetaan palveluja. Tätäkö halutaan? Ei todellakaan. Jos ajatellaan, katsotaan nykyistä kuntarakennetta. Meillä tulee olemaan 10 kuntia, jossa vähemmistö kuntalaisista on työikäisiä. Ja enemmistö kuntalaisista on heitä, jotka tarvitsevat meidän yhteisiä palveluja, eli lapsia ja ikäihmisiä. Työeläke on noin 60% palkasta. Ja silloinhan se tarkoittaa sitä, että siitä maksetaan myös vähemmän euromääräisesti veroja kuin palkasta. Eli kuntien verotulot ehtyvät, kun työikäisten ihmisten määrä vähenee. Tämä on kestävyysvaje. Ja tämä on kestävyysvaje, mutta siitä syntyy hyvinvointivaje, mikäli ei uskalleta ja osata uudistaa meidän rakenteita. Eli eihän näihin rakenteisiin pidä rakastua, vaan niihin palveluihin. Onko Suomi semmoinen, että me voimme aidosti hyvällä omalla tunnolla sanoa, että meillä on pienet opetusryhmät peruskoulussa, ammattitaitoinen opettaja, kouluavustajia, joka ikisessä osassa Suomea, tai että omaishoitajat saavat vapaapäivät tai kuntoutuksen senkin jälkeen, kun ovat täyttäneet 65 ja Kela ei sitä enää korvaa. Nyt tämä on mahdollista, jos me uskallamme uudistaa Suomea. Minkälaisia ajatuksia, minkälaisia kysymyksiä kuntauudistus herättää Juvalla? No, mä oon Heikki Laukkanen, Juvan kunnanjohtaja. Mä haluaisin kysyä näistä selvityksistä. Me saatiin helmikuussa kartat ja juhannuksena kriteerit, ja nyt me odotellaan sitä, että mitä me saadaan lausua tästä kuntarakennelaista. Siellä yhtenä asiana on kulma, että meidän on pakko selvittää kuntaliitoksia. Kysymykseni kuuluu, voidaanko me selvittää muuten kuntaliitosta kuin sen alkuperäisen kartan mukaan muuhun suuntaan, ja voidaanko me päätyä näissä selvityksissä esimerkiksi kuntien yhteistoimintaa, ja voiko valtuusto valita selvityksen pohjalta jonkun muun mallin, minkä hallitus on meille jo antanut? Näin sanoo Heikki Laukkanen. Hän kysyy, voidaanko kunnissa päättää muulla tavoin kuin mitä hallitus on tähän mennessä nuotittanut? No, hallitushan ei ole päättänyt Juva eikä minkään muunkaan kunnan kohdalta mitään varmaa. Ainoastaan on esitetty malli, mitä pitäisi selvittää, mutta kaikin mokomin selvittäkää ihan jokaisessa kunnassa kaikki parhaat mahdollisuudet. Kaikki parhaat mahdollisuudet. Juvan kohdalla, mä kävin Juvalla tuossa hetki sitten ja nyt en muista ihan Juvan huoltosuhdetta, mutta Etelä-Savon kunnissakin lukuisissa tapauksissa mennään sille rajalle, että onkohan enemmistö enää työikäisiä. Eli teille kelpaa myös keskustan malli, jos kunnat niin haluavat. Nyt me en ole keskustan malli ja maakuntamalli ottanut mitään kantaa, vaan siihen, että voidaan että kunnat voivat selvittää muitakin kuntaliitosvaihtoehtoja kuin mitä selvitysalueessa tähän mennessä ollut. Eli nyt on aktiivisen ihmisen markkina. Nyt kysytään niitä, että ketkä uskaltavat ja haluavat uudistaa ja kantaa vastuuta tulevaisuudesta. Eli kaikkialla Suomessa erilaisia vaihtoehtoja, suuntautumisvaihtoehtoja kannattaa selvittää, jos itse uskoo, että siellä on ihmisen markkinat, niin miksi teille ei kelpaa parlamentaarinen valmistelu, jotta oppositiokin saataisiin mukaan? No, ovat aktiivisia. Ovat aktiivisia, mutta miksei hallitus pysty sitä tekemään? Tämä on normaali demokratia. Hallitus tekee tämän. Meitähän syytetään siitä, että me tehdään tämä. Nyt pitäisi valita se, että syytetäänkö siitä, että me tehdään vai siitä, että ei tehdä. Minkälainen on kokoomuksen näkemys tulevista terveyskeskuksista? Onko niitä nykyistä enemmän vähemmän? Lukumäärä en osaa sanoa, mutta tavoite on joka tapauksessa se, että terveyskeskukset olisivat sellaisia yhteisöjä, missä on eri ammattikuntia, myös lääkäreitä, joista tällä hetkellä on pulaa. Meillä on enemmän lääkäreitä Suomessa kuin koskaan historia-aikana. Mikä silti on kokoomuksen keino saada terveyskeskuslääkäreitä lisää? Silti tuntuu, että niitä ei riitä kaikkialla.
Oikeastaan kun lääkäreiltä tai hoitohenkilökunnalta on kyselty siis tutkimuksissa, niin aika monen vastauksessa tulee se, että se terveyskeskuksen pitäisi olla semmoinen, että siellä on aidosti kollegoja. Ne on hyviä työyhteisöjä, jossa voi tukeutua kollegan osaamiseen ja kollegan apuun. Ja näin ollen lääkäreitä lisää, mikä on kokoomuksen vahvempia terveyskeskuksia. Eli tällä hetkellä kuntien rahat menevät hyvin pitkälti erikoissairaanhoitoon, joka toimikin itse asiassa aika hyvin. Mutta se on johtanut siihen, koska terveyskeskukset ovat, rahat menevät erikoissairaanhoitoon. Ja kun erikoissairaanhoito on hallinnoitu sairaanhoitopiireissä, niin tilanne on vähän tämmöinen niin kuin isännätön. Eli kuntien rooli on ollut maksaa sieltä tulleita laskuja. No, ja tällöin rahaa ei ole riittänyt erikoissairaanhoidon tason säilymisestä. Tällöin rahaa ei ole riittänyt perusterveydenhuoltoon. Me voimme purkaa erikoissairaanhoidon painetta vahvistamalla nimenomaan niitä terveyskeskuksia. Ja moni, itse asiassa ihminen, erityisesti tuolla maakunta-Suomessa, on huolissaan siitä, että tarkoittaako tämä terveydenhuollon uudistus tai kuntauudistus sitä, että kunnan laita-alueelta loppuu terveyspalvelut. Mä ymmärrän tämän huolen tosi paljon. Mutta tosi huolta hyvin on myös erikoissairaanhoidosta. Kyllä, mutta käydään tämä terveyskeskushomma nyt ekana läpi. Eli mä ymmärrän tätä huolta hirveän hyvin, koska muutos arveluttaa aina. Mutta kun mehän nähdään jo tällä hetkellä, että vaikka kunta olisi nykymuodossaan, niin kaikkialle ei näytä tulevan vaan lääkäreitä tai riittävästi hoitohenkilökuntaa. Että eihän tämä nykytila voi olla mitenkään puolustamisen arvoinen. 80% suomalaisista asuu kunnissa, joissa pitää jonottaa terveyskeskukseen vähintään 2 viikkoa. Ei tämä ole oikein. Onko se oikein, että lääkäreillä on niin hyvät kilpailuedut kunnissa, kun sinne on vaikea saada lääkäreitä, että joillekulle maksetaan jopa 10 000 euroa tavalliset terveyskeskuslääkärit? Onko tämä oikein? No, minusta oikein on se, että terveyskeskukset ovat sellaisia työyhteisöjä, että normaalit asiantuntevat hoitajat ja lääkärit haluavat sinne mennä. Yksi hyvä esimerkki tästä palvelujen tarjoamisesta myös laajemmassa uudessa kunnassa on se, että jos asiakaskuntaa ei riitä jollekin terveysasemalle, niin siinä tapauksessa voidaan vaikkapa käyttää terveyskeskusbussia. Eli se bussi ajaa lähelle kotia tai lähelle kyläkoulua, jossa sitten ihmiset voivat käydä, eikä tarvitse mennä kilometrien päähän, 10 kilometrin päähän itse terveyskeskukseen. Nyt kansalainen kysyy teiltä, pitäisikö kuntien boikotoida veroparatiisiyhtiöitä? Tässä taitaa olla joitakin lainsäädännöllisiä esteitä, mutta oma henkilökohtainen kantani on se, että jos palveluja halutaan ostaa yksityisiltä, ne pitää kilpailu pitää olla niin pienissä osissa, että myös pienemmät yritykset pääsevät siihen tarjoamaan ja mukaan. Ja mä kyllä itse valitsen mieluiten sellaisia yrityksiä, jotka maksavat aina verot Suomeen. Kyselyjen mukaan kansalaiset ovat valmiita maksamaan enemmän veroja, jotta palvelut saadaan turvattua. Te ette halua kuntaveroprosentin korottamista. Olette eri mieltä kuin suurin osa kansalaisista. Miksi? No, minulla on kokemusta siitä, kun veroja on nostettu, niin se kritiikki on aikamoista. Mä ymmärrän sen, että ihmiset sanovat, että heidän ostovoimansa leikkaantuu, mikä on totta. Verojen korotus tarkoittaa sitä, että ihmisellä niin pienituloiselle kuin suurituloiselle jää kuukaudessa aina vähemmän käteen. Veroprosentin nosto ei yksin takaa hyviä terveyspalveluita, ellei rakenteita uudisteta. Ja sen takia me halutaan uudistaa tätä kuntarakennetta ja palvelurakennetta. Niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, jos mitään ei tehtäisi 12 vuoden päästä, Suomessa olisi vain 27 kuntaa, niin, jossa veroprosentti olisi 21. Te puhutte yksityistämisen puolesta. Ja haluatteko te, että kokoomus ikään kuin muuttaa kunnat yrityksiksi, joille palvelut tuotetaan alihankintana, yksityiset tuottavat? Ei missään nimessä. Meille itse asiassa palvelun tuottajalla ei ole niin suurta väliä. Me kokoomuksella ehkä verrattuna toisiin muutamiin muihin puolueisiin, me arvostamme kaikkia työntekijöitä yhtä paljon. Se henkilö, joka tekee työtä kunnan omistamassa hoivakodissa, ja se henkilö, joka tekee työtä yksityisessä hoivakodista, jolta kunta ostaa palveluja, he ovat meille yhtä arvokkaita. Heidän osaamisensa on meille yhtä arvokkaita. He ovat teille arvokkaita, entäpä asiakkaat, kuntalaiset. Miten te varmistatte, että yksityistämisessä toteutuu kuntalaisen etu, kun yritykset nimenomaan haluavat maksimoida voittonsa, tehdä sen mahdollisimman tehokkaasti tämän palvelun. Ja isoissakin yrityksissä on verosuunnittelua, jotkut jopa kiertävät veroja. Miten toteutuu se kuntalaisen etu? Veronkiertohan on rikollista ja sitä ei veroparatiisiyhtiöt. Niin kuin tuossa totesin, niin mä henkilökohtaisesti valitsen aina semmoisen yrityksen, joka maksaa veronsa Suomeen. Mutta miten kokoomus varmistaa mennään tästä sen, että kuntalaisen palvelun laatuun. Nimenomaan, tästä on kysymys. Eli kunnan valtuusto päättää siitä, kuka tuottaa palvelut. Jos kunta tuottaa tehokkaimmin ja laadukkaimmin, se pitää silloin ehdottomasti valita. Jos yksityinen tuottaa laadukkaimmin ja tehokkaimmin,
niin silloin se pitää ensimmäisessä valita. Eli kunnanvaltuusto ja se kunta itsessään takaa sen laadun. Eli jos yksityinen, vaikkapa nyt sanotaan taksiautoilija vie lapsia kouluun, niin silloin on laatukriteerit. Se auton pitää olla tiettynä aikana koululla, tiettynä aikana ihmisen kotona. Tästä pitää pystyä sopimaan. Samoin kuin on hoivakoteja, jo tällä hetkellä hyvin paljon kunnat käyttävät yksityisiä hoivakoteja vanhusten palveluihin, niin ehdottomasti pitää osata se laatu määritellä. Eli me emme halua sitä määritellä laatu. Joissakin osataan, joissakin ei. Tämä osto-osaaminen on tosi hankala, miten tosi vaikea. Miten sitä parannetaan? Mitä kokoomus tekee, jotta se parannetaan? Oikeastaan yksi paras keino on se, että meillä on vahvempia, suurempia kuntia, jossa se osaaminen pystyy tiivistymään. Ja toinen on sitten se, että ne tarjoukset pilkotaan pieniin osiin, jotta myös pienet palveluntarjoajat pystyvät tarjoamaan. Koska mehän tarvitaan luovuutta, me tarvitaan laatua. Ja silloin semmoinen periaate, että yksityinen monopoli on paha, julkinen monopoli on joissakin tapauksissa, monissa tapauksissa riittämätön. Me tarvitaan kumppanuutta. Eli kolmatta sektoria, yksityistä ja julkista sektoria nyt tähän väliin otetaan kysymys teille, jonka teki eilen täällä tentissä ollut puheenjohtaja Ville Niinistö Vihreistä. Hän kysyy näin. Jyrki, julkisten hyvinvointipalvelujen tarkoitus on olla kaikille suomalaisille tarkoitettuja laadukkaita palveluja. Kuitenkin monissa kunnissa palvelujen yksityistäminen on jättänyt terveyskeskukset vähempiosaisille muiden mennessä yksityisille. Missä kokoomuksella menee julkisten palvelujen yksityistämisen raja, kun sanot, että se ei ole teille ideologia, vaan käytännöllinen kysymys? No tuossa Vilellä on itse asiassa asiavirhe. Lahdessa taitaa olla terveyskeskus, jota pyörittää yksityinen yritys. Me en tiedä, kuinka se nyt on toiminut. Joskus takavuosina kuulin, että tulokset oli hyviä. Eli jos kunnanvaltuusto päättäisi, että terveyskeskuspalvelun tuottaa yksityinen yritys, niin silloinhan se toimii ihan kuntalaiseen nähden ihan samalla tavalla kuin se kunta itse toimii. Meille on niin kuin samaa, kuka sen palvelun tuottaa, kunhan se on laadukasta. Tällä hetkellä yksityisten terveyspalvelujen tuotanto on vain muutama prosentti. Jatkossakin kunta omana työnään tuottaa ylivoimaisesti suurimman osan terveyspalveluista, ja se on ihan hyvä. No kun puhutaan tästä Tästä rajasta itse asiassa, Ville niin kysyy siitä, missään nimessä esimerkiksi peruskoulu, sinne ei tarvita. Meillä on yksityisiä kouluja tällä hetkellä, esimerkiksi kristillisiä kouluja tai Steiner-kouluja, jotka ovat erittäin hyviä. Ne täydentävät tätä normaali koulutarjontaa, mutta mä haluaisin kehittää tätä meidän peruskoulua semmoisena kuin se on, koska me ollaan saatu niin upeita tuloksia. Se on suomalaisen yhteiskunnan helmi ja sitä pitää semmoisena kehittää. Te sanoitte Ylen aamu-TVn ja Ykkösaamun yhteisessä vaalitentissä, että jokaisella on oikeus vanheta turvallisesti. Kyllä. Tämä on tietysti lähtökohta, ei ratkaisu. Mitä te lupaatte konkreettisesti vanhuksille muuta kuin tätä vanhuspalvelulakia? Mä hyvin omasta lähipiiristä on seurannut esimerkiksi omaishoitajien tilannetta ja käytte ihmisten omaishoitajien tilannetta. Siinähän kaikkein tärkeintä heille on se, että on aidosti mahdollisuus vapaapäivään tai henkilökohtaiseen avustajaan. Eli muutama tunti viikossa henkilökohtaista avustajapalvelua mahdollistaa hoitajalle asioiden hoitamisen tai vain lepäämisen. Toinen tärkeä asia on se, että kun Kela korvaa kuntoutukset 65-vuotiaille, mutta ei sitä vanhemmille, että onko se kunta niin vahva, niin elinvoimainen, että myös yli 65-vuotiaat asukkaat voisivat saada kuntoutusta, koska kuntoutuksen aikana hoitaja pääsee lepäämään, harrastamaan ja toisaalta sitten kuntoutuksen jälkeen se kotona eläminen on luonnekkaampaa, kun vaikkapa kävelykyky on parantunut. Ja tähän me tarvitaan niitä kuntia, jotka kykenevät takaamaan palvelut siinäkin Suomessa, jossa ollaan 10 ja 15 vuoden päästä, missä on vähemmän työikäisiä ihmisiä ja enemmän sitten ihmisiä, jotka vaativat meidän yhteistä hoivaa. Kokoomus, kun haluaa yksityistää palveluita tai ei ainakaan ole sitä vastaan, vaan se on teille mieluista, niin otetaan tästäkin vielä vanhuksista yksi kysymys. Finanssialan keskusliitto on nostanut esiin ajatuksen, että vanhukset voisivat ottaa vastuuta omasta hyvinvoinnistaan realisoimalla omaisuuttaan. Kärjistäen siis asuntomyyntiin ja rahoilla hoivaa. Sopiiko tämä ajatus kokoomukselle? No ei tämä kyllä mikään palveluratkaisu ole. Mä tiedän, että Suomessa on aika paljon niitä ikäihmisiä, jotka myyvät vaikkapa Helsingin keskustassa hyvään hintaan omaa asuntonsa ja sitten asuvat vuokralla ja saavat sitten vähän elämiseenkin rahaa. Tätähän tapahtuu tänä päivänä, mutta ei tämä mikään palveluratkaisu ole. Tuosta yksityistämisestä vielä, kun meillähän on, mä muistan, kun me ollaan nyt, onkohan ne kolmannet kuntavaalit kokoomuksen puheenjohtajana, niin joka ikisen kuntavaali aikana meidän poliittiset kilpailijat aina rupeaa puhumaan ideologista yksityistä. Vaalit on ohi, kukaan ei sitä puhu. Kunnissa kunnanvaltuutetut, eri puolueiden valtuutetut ostavat hoivapalveluita, ostavat koulukyyditys palveluita.
silloin, kun se heidän mielestään takaa laadukkaamman palvelun. Eli yksityistäminenhän ei tarkoita sitä, tämä on varmaan hyvä tehdä selväksi, koska monet ymmärtävät asian väärin, ei tarkoita sitä, että ihmiset maksavat palveluista yhtään sen enempää kuin mitä kunnan omista palveluista, vaan ulkoistaminen tarkoittaa, palvelut järjestetään, kunta tekee se joko omana työnä tai sitten ostaa sen muualta. Ja meille on tärkeää se, että vaikkapa tämmöinen esimerkiksi palvelualoite, jota Helsingissä nyt suunnitellaan, että jos vaikka sanotaan Mannerheimin lastensuojeluliitto tai urheiluseura, tai joku yritys sanoo, että me voidaan järjestää muuten koululaisten iltapäivätoiminta paremmin kuin mitä te teette nyt tällä hetkellä. Että se esitys otettaisiin arvioitavaksi. Musta olisi jotenkin ylimielistä ajatella, että kuntalainen sanoo, että mä osaan tehdä tuon laadukkaammin kuin te. Ja sitä ei edes arvioitaisi. Mm. Eli tämmöinen hyvä käytäntö pitäisi saada eri puolille Suomea, että jos joku yritys tai kansalaisjärjestö sanoo, että minä teen saman palvelun laadukkaammin kuin te, niin se otettaisiin arvioitavaksi. Sitten katsottaisiin, että opitaanko häneltä jotakin tai otetaanko häneltä palvelu suoraan. Mm. Tämä on kokoomuksen palvelualoite, mutta mitä teillä on luvata syrjäytyneille nuorille? Oikeastaan syrjäytymisvaarassa oleville nuorille parasta, mitä oikeastaan voi olla, on se, että tuetaan koteja. Tuetaan perheitä, koska sitä välittämistä... Tätä te halusitte jo 2008. Te halusitte kotiapua lisää lapsiperheille, sitä ei tullut. Sitä te haluatte nyt. Siis perheiden tukeminen voi olla muutakin kuin kodin hoitoa. Kotiapua, sitä eri puolilla kuntia on, mutta kaikkialla ei vielä riittävästi. Mihin se jäi, se vuoden 2008 kuntavaalitavoite? Mä luulen, että monissa kunnissa se on ollut rahasta kysymys, mutta mä toivoisin, että tässä mentäisiin eteenpäin. Eli se perheiden tukeminen on tärkeä. Toinen on sitten varhaiskasvatus, eli päiväkodit. Meillä on tällä hetkellä ongelma, että erityislastentarhaopettajia ei meinaa olla riittävästi. Pienet opetusryhmät tai ryhmät ylipäänsä päiväkodeissa on parasta, mitä julkinen palvelu voi tarjota. Ja sitten tietysti se koulu. Jos siellä on, niin kuin on läheltä pystynyt seuraamaan tämmöistä upeaa suomalaista peruskoulua, että on 19 ekaluokkalaista ja hyvät opettajat ja avustajat, niin silloin... 30 000 syrjäytynyttä nuorta on käynyt tämän loistavan peruskoulun, josta te nyt puhutte. Siellä on todellakin paljon korjaamisen varaa. Nyt emme ehdi kuunnella sitä vastausta enää loppuun. Se oli sen verran pitkän kuulonen. Huomenna tenttiin saapuu kristillisdemokraattien Päivi Räsänen. Nyt pyydän teitä valmistamaan hänelle kiperän kysymyksen huomista tenttiä varten. Kiitän haastattelusta ja toivotan katsojille hyvää illan jatkoa. Huomenna aamu TV:ssä kysymme, miksi elinsiirtojonot ovat pidentyneet entisestään. Selvitämme myös, mikä tekee hyvän hotellin. Ja tietenkin tähtihetki ja jälkiviisaat. Huomiseen. Tässä on tämä massa ja tämä massa toiseen. Sen pitäisi nyt olla suurempi kuin G toiseen kertaa Planckin massa kertaa sitten Hubblen vakio. Eli selkokielellä Stradassa perjantaina fyysikko Kari Enqvist puhuu siitä, että Jumalaa ei ole. Huomisessa myöhäisillassa esitämme USA:n varapresidenttien TV-väittelyn. Suomeksi tekstitetty väittely alkaa kello 22.55. Tulevia vaaleja pohjustaa nyt nähtävä ulkolinjadokumentti Vastakohtien Yhdysvallat, joka tutkii yhteiskunnallisia, poliittisia ja taloudellisia voimia, jotka saavat vanhan demokratian natisemaan liitoksistaan ja kenties hajoamaan. Illan päätteeksi ruutuun astelee vielä rikosetsivä Monk, joka viikko sitten antoi tietä USA:n presidenttiväittelyille. Mielenkiintoista loppuiltaa.